Hei rakkaat katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tosiaan Sanni ja mä teen astrologisia ajankuvauksia ja tulkintoja. Viime videosta onkin jo hetki, mutta nyt tuntuu oikealta palata tänne ruudun äärelle. Tämän videon aiheena on pimennysaika, mikä meillä tässä on jo käynnissä ja mikä nyt sitten sukeltaa syvälle, kun meillä on ensimmäinen auringon pimennys Leijonan merkissä 12.8. Ja se nyt sitten on myöskin uusi kuu, eli se starttaa meillä jotakin uutta noissa Leijonan teemoissa. Mutta mitä se on ja mitä tämä pimennyskausi tarkoittaa, mennään siihen ensin. Pimennykset on aikaa, jotka linjaa sun sielua, jotka tavallaan niin kuin muistuttaa sua siitä, että mitä kohti sä oot oikeasti kulkemassa. Meillä on siis kuun solmut, jonka läheisyydessä pimennykset tapahtuu, eli kuun pimennykset ja auringon pimennykset. Ja nyt jos me ajatellaan niitä kuun solmuja ensin, niin meidän jokaisen syntymäkartalta löytyy ne kuun solmut jostakin merkkiparista. Eli merkkiparit on aina vastakkaiset merkit. Ja nyt meillä on ollut noin kuun solmut siellä neitsyt kalatakselilla viimeiset 18 kuukautta. Ja nyt tämä toinen pimennys, mikä meillä on sitten kaloissa silloin elokuun loppupuolella, niin se sitten niin kuin lopettelee meille tämän neitsyt kalat akselin opetukset. Ja nyt meillä alkaa sitten tästä tosiaan elokuun 12. päivästä tämä vesimies leijona akselin aktivaatio. Kuun solmut on niin kuin tämmöisiä pisteitä siellä meidän kartalla, jotka kertoo siitä, että mihin me ollaan synnytty. Eli se kuun alasolmu kertoo tavallaan siitä menneisyydestä. Se on jotain, mikä on meille hyvin tuttu energia. Se on jotain, mikä voi olla meidän mukavuusalue, mutta useimmiten se on jotain sellaista, mitä me ollaan käytetty vähän yli siellä meidän elämässä, mikä me ollaan kasvettu jo niin kuin ja koettu. Ja me halutaan nyt sitten lähteä kohti sitä kuun yläsolmua. Se meidän sielu ikään kuin kokee, että tonne kun mä menen, niin mä saan sen jonkun semmoisen eheyttävän tasapainoisen kokemuksen tästä inkarnaatiosta, mitä mun sielu haluaa kokea. Eli näitä voisi myös kuvata niin kuin lohikäärmeen häntä, kuun alasolmu, ja lohikäärmeen pää, kuun yläsolmu. Ja niin se on se kohta, mitä me ei ikinä täysin saada tyydytettyä. Meillä on niin ikuinen nälkä ja jano kokea jotain lisää siellä. Ja sitten taas se kuun alasolmu on se kohta, mistä meidän kuuluu jotenkin irrottautua. Meidän kuuluu siellä niin kuin jättää jotakin taakse. Meidän täytyy kasvaa ikään kuin yli niistä teemoista, mitä se kuun alasolmu edustaa, etenkin niistä varjoteemoista siellä. Ja löytää tietyllä tavalla tasapaino näiden kahden ääripään välille. Ja nyt sitten pimennykset on tosiaan hetkiä taivaalla, jotka tapahtuu siellä kuunsolmujen läheisyydessä ja ne aktivoi tämän kuunsolmujen edustaman kasvuteeman siellä meidän elämässä. Niiden tarkoitus on tuoda meille oivalluksia, tuoda meille sitä semmoista sisäsyntyistä tietoa, että ollaanko me siinä meidän sielun suunnitelmassa kiinni, tehdäänkö me niitä ikään kuin oikeita asioita vai tehdäänkö me jotain sellaista, mikä harhauttaa meidät siitä meidän polulta pois, jonka takia meidän elämässä on sitten ahdistusta, surua, kaaosta, tunnetta siitä, että mä en ole tyytyväinen, masennusta, väsymystä, tylsyyttä, merkityksettömyyden kokemusta. Joten nämä pimennyshetket, jotka meillä tapahtuu siis noin 2 kertaa vuodessa, eli on aina se kevään pimennysaika ja sitten on syksyn pimennysaika, niin nämä on niitä hetkiä, kun meitä vähän niin kuin tsekataan, että hei, onko sä nyt linjassa? Nämä on niitä hetkiä, kun se meidän ego ikään kuin viskataan pois siitä kuljettajan paikalta ja se meidän sielu tulee siihen rattiin. Se tulee kysymään, että no niin, mitäs täytyy nyt tapahtua, että sä menet oikeaan kohtaan. Ja koska nämä on pimennyksiä, näitä kutsutaan myöskin nimellä siis eclipse season. Ja eclipsehän tarkoittaa niinku tämmöistä, tai se kuvastaa sitä, että jotain klipsastaan pois sieltä sun elämästä. Niin nämä on usein hetkiä myöskin, kun jotain sellaista poistuu sieltä sun elämästä, mikä on opettanut sulle sen tarvitsemasi asian. Ja se voi liittyä ihmissuhteisiin, se voi liittyä johonkin sun sisäiseen matkaan, mitä sä oot käynyt läpi, joku sellainen karminen luuppi, mitä sä oot siellä toistanut, joku kaava,
mitä sun on ollut vaikea ratkaista, niin sä saatkin siihen yllättävän oivalluksen tai joku tapahtuma tulee ja näyttää sulle sen totuuden siitä sun elämän tilanteesta. Ja sä et tavallaan voi mitään muuta kuin nähdä sen totuuden ja toimia sen mukaan. Toki sä voit myös jäädä pitämään kiinni, mutta se yleensä tarkoittaa sitä, että se niin kun, ääni käy koko ajan vaan kovemmaksi ja kovemmaksi siellä elämässä ja yrittää niin kun näyttää sulle, että hei, toi ei ole sua varten. Ja joo, asiat siis näkyvät vahvasti, mitkä ei ole sua varten tai mitkä on jo opettanut sulle tarvitsemansa ja minkä on aika poistua sieltä elämästä näiden pimennysten aikaa. Tosiaan viimeksi nämä asetukset, kuun solmut, on olleet tällä asetuksella Vesimies Leijona 2008-2009. Ja silloin on ehkä ollut jotain samaa teemaa, mitä nyt on luvassa koettavana. Joten sä voit myöskin palata siihen aikaan ja miettiä, että mitä sun elämässä silloin tapahtui, koska jotain ehkä nyt tulee siitä jatkettavaksi, syvennettäväksi. Joku uusi kerros siinä tulee avautumaan. Ja tosiaan tämä on sellaista karman puhdistumisen aikaa, ja se uusi sykli siellä alkaa niillä, kenellä on nyt sitten painavaa asetusta, etenkin siellä kiinteissä merkeissä, niin he tulee tuntemaan tämän pimennyskauden erityisen voimakkaasti, ja heille tämä vesimies leijona akselin aktivoituminen on sitten seuraavat 18 kuukautta erityisen merkityksellistä. Eli kiinteät merkithän on tosiaan leijona ja vesimies sekä myöskin härkä ja skorpioni, koska sitten härkä ja skorpioni saa tästä 4, eli tämmöisen haasteaspektin sinne omalle kartalleen. Kommentoi alle, onko sulla näissä merkeissä jotakin asetuksia siellä, eli jotain planeettasijoituksia. Mutta kollektiivisesti tämä on silti kaikille tärkeää aikaa, koska kollektiivisesti kuun solmut myöskin niin tuo meille tiettyjä oppiläksyjä niissä teemoissa jokaiselle sinne meidän elämään. Ja nämä pimennykset on aikaa, mitkä voi tuntua jo useampia päiviä, jopa viikkoja etukäteen. Joten sulla on voinut olla nyt jo tässä tämän kesän, viime kuun, heinäkuun tienoilla semmoinen olo, että jotain uutta on alkamassa. Sulla voi olla sellainen levoton olo siellä ja tunne siitä, että jonkin asian täytyy muuttua tai jokin uusi tie kutsuu sua, mutta sä et ihan vielä ole varma, mikä se on. Siellä voi olla jo sellaista orastavaa innostusta ilmoilla, tunnetta siitä, että se joku sivu on kääntymässä. Jokin sykli on tulossa päätökseensä, mutta sä et ehkä vielä ihan täysin näe mikä. Ja se on hyvin niin kuin yleistä näille pimennyksille. Ja lisäksi tosiaan ne tulee tuntumaan nämä pimennyksien tunnelmat monta kuukautta sitten jälkikäteen, koska tavallaan tämä vasta starttaa sen kuorinnan näissä teemoissa. Eli nyt kun on kyse siitä, että me lähdetään sieltä kuun alasolmulta liikenteeseen, mikä on siellä leijonassa. Ja leijonassa on nyt muutenkin vahvaa painoa, siellä on paljon planeettoja ja taivaankappaleita, niin sä saatat tuntea tosi vahvasti niin kuin sen leijonan energian nyt tässä aluksi. Ja se kickstarttaa sitten tosiaan näissä teemoissa opetukset, jotka tulee tuntumaan seuraavat 18 kuukautta. No nyt me voidaan keskustella siitä, että mitä tämä leijona vesimies energia oikeastaan meille opettaa. Koska kaikki nämä merkithän on tämmöisiä eri tasoja ikään kuin siitä meidän psykologisesta matkasta ja kasvusta, mitä me käydään täällä läpi. Niin leijonahan on se merkki, missä me tullaan tietoiseksi itsestämme. Se ego tavallaan nousee esiin, mutta myös se, että millä sä tulit tänne leikkimään. Eli se persoona, se kuka sä niin kuin haluat olla, kun sä näyt maailmalle, mistä sä haluat saada uploadit, mistä sä haluat saada kiitosta, missä sä haluat niin kuin olla siinä sun autenttisemmassa ilossa kiinni ja ekspressata sitä. Mutta leijonan varjopuoli voi olla se, että sä jäät vähän niin kuin liikaa kysymään lupaa siitä, että saanko minä olla sellainen kuin minä olen. Ja silloin se voi jäädä jumiin siihen, että sä teet asioita ja ilmaiset itseäsi ja esität tavallaan jotain sellaista pysähtynyttä kuvaa itsestäsi, mikä sä et oikeastaan edes ole. Jolloin se voi tuntua siltä, että sä et ihan täysin niin kuin
pääse siihen sun täyteen voimaan, vaan sulla on sellainen olo, että okei, mun täytyy esittää tätä kuvaa saadakseni suosiota, ettei mua hylätä, ettei mua torjuta. Ja se torjunta voi sattua erityisen vahvasti silloin, kun me ollaan vielä kiinni siinä ikään kuin pienessä itsessämme. Eli jokaisella merkillä on se oma varjo ja myöskin sitten se korkeampi potentiaali. Ja leijonan korkeampi potentiaali liittyy nimenomaan siihen meidän omaan voimaan. Ja siihen, että miten sä voit käyttää niitä lahjoja, mitä sulle on annettu, niitä sielun lahjoja, mitä sinulla vain on olemassa, inspiroidaksesi ja auttaaksesi toisia myöskin siihen heidän omaan valovoimaansa. Koska maailmahan kaipaa enemmän sitä nautintoa, iloa, leikkisyyttä ja sisäisen lapsen yhteyttä, mitä leijona edustaa. Ja sitä kautta itse asiassa se nostaa meidät siihen meidän itsemme johtamisen kykyyn. Siihen kykyyn, missä me voidaan rehellisesti myöskin puolustaa asioita, mitkä on meille tärkeitä ja mitkä me nähdään, että maailman kehityksen ja kollektiivisen kehityksen kannalta on tärkeitä. Joten meidän pitää itse asiassa kuunnella tosi syvästi sitä meidän sisäistä lasta. Mutta usein käy niin, että me ollaan koettu jonkun ulkoisen auktoriteetin osalta siellä meidän lapsuudessa, että se meidän autenttisin itsemme ei saa olla näkyvä, vaan meidän täytyy toimia kuuliaisesti, esittää tiettyä semmoista miellyttävää kuvaa, olla kilttejä, hakea hyväksyntää, jotta me tullaan rakastetuiksi. Ja sehän ei ole pyyteetöntä rakkautta, vaan se on nimenomaan sitä, missä meidät ehdollistetaan siihen, että se jokin osa sinusta, mikä on oikeasti se kaikkein puhtain, niin se ei ole sallittu, vaan se rooli, mitä sun täytyy vetää. Ja se on ikään kuin se leijonan shadow side. Koska jos me jäädään kiinni siihen, niin se elämä jää hyvin pinnalliseksi. Ja me jäädään vaan miellyttämään sitä meidän omaa egoa. Me tehdään asioita saadaksemme sitä suosiota ja ihailua ja voittaaksemme toiset meidän puolellemme, mutta me ei olla itse itsemme puolella, jolloin me saatetaan tuntea koko ajan sitä kateutta, riittämättömyyttä. Me ei uskalleta laittaa itseämme likoon, me ei uskalleta nousta seisomaan sellaisten asioiden puolesta ja puolustamaan sellaisia asioita, mitkä on meille oikeasti tärkeitä, jolloin se meidän sydän itse asiassa on kiinni. Ja leijonahan edustaa sitä sydäntä, se edustaa sitä intohimoa, paloa, elämän nälkää, sydämen roihua. Se on se toinen tulimerkki, joka tulee ja haluaa leikkiä sillä omalla tulellaan. Haluaa nimenomaan niin kuin katsoa, että mihin siitä omasta itseilmaisusta on ja mitä kaikkea sillä voi tehdä ja luoda tänne maailmaan. Joten leijona on tosi luova merkki, toisin sanoen. Mutta tosiaan, jos me ei olla ikään kuin yhteydessä siihen meidän sisäiseen lapseen, vaan me ollaan jääty kiinni siihen johonkin hyväksynnän haun versioon. Ja näin, niin silloin meillä voi olla se vaikeus kokea oikeasti autenttista iloa. Meillä voi olla vähän sellainen tunne, että me oikein tiedetä edes, mitä me haluttaisiin. Ne meidän orastavat unelmat ja se, missä me haluttaisiin nousta estradeille ja missä me haluttaisiin näyttää se meidän oma valovoima, mikä meistä kaikista löytyy, niin se pysyy siellä vakan alla ja me ei uskota itseemme. Ja me kannetaan helposti mukana paljon surua, tunnetta siitä, että mä en ikinä ollut rakastettu, ellei mä esitä tätä jotain kuvaa, tätä false self-tarinaa. Ja me valitaan silloin asioita meidän elämään siitä roolista. Ja ne ei ikinä tule täyttämään meitä, vaan meillä on sellainen tunne, että jotain puuttuu. Ja nyt sitten, kun me ollaan tässä kuun solmujen eteläsolmulla, nimenomaan tässä leijonassa nyt, niin se tulee olemaan siellä 18 kuukautta, niin me lähdetään kuorimaan nimenomaan pois sitä, mikä seisoo sen autenttisimman itsemme ja itseilmaisumme tiellä. Sen rohkeuden astua siihen autenttisimpaan versioon itsestämme. Ja se on se, mitä tämä lyhykäisyydessään meille merkitsee. Eli me tullaan kuorimaan sitä meidän egoa seuraavan 18 kuukauden aikana ja harjoittelemaan sitä itsemme likoon laittamista. Me tullaan käymään läpi sitä sisäisen lapsen työtä ja sitä varjotyöskentelyä, mitä meidän täytyy käydä läpi, jotta me
aidosti päästään kiinni siihen, miksi me tultiin tänne, siihen merkityksellisyyden kokemukseen. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki sellainen epävarmuus, draamakeskeisyys, lapsellisuus, riittämättömyys, dramaattisuus, huomiohakuisuus, sanoinko mä sen, niin ne on kaikki asioita, mitkä tulee olemaan tässä linssin alla. Ja sä saatat huomata, että sä oot niinku väsynyt viihdyttämään sellaisia skenaarioita sun elämässä, missä tällainen versio sinusta tulee esiin. Missä tällainen, tai missä tällainen versio jostain toisesta tulee esiin. Et sä huomaat, että mä en niinku jaksa tätä enää. Tää on pientä. Mä haluan jotain enemmän. Mä haluan jotain suurempaa. Mä haluan niinku co-create with other people and with the universe. Mä en halua enää leikkiä tämmöistä pientä elämää, vaan mä haluan oikeasti käyttää mun aikaa ja mun energiaa asioihin, mitkä saa mulle sen elävän olon. Mitkä saa mulle sen olon, että mä ylitän itseni, että mä teen sitä, mitä mun sielu tulikin tänne tekee. Että mä tunnen sen mun sydämen palon ja että mä saan niin kuin oikeasti ilmaista sitä mun autenttisinta versiota itsestäni. Ja se ei onnistu paikoissa, missä sua pelätään. Se ei onnistu paikoissa, missä sun täytyy pienentää itseäsi, jotta toisilla on helpompaa. Se ei onnistu paikoissa, missä sun suoruutta, sun rehellisyyttä, sun jaloutta, sun rohkeutta, sun intohimoa ei nähdä ja kohdata. Koska leijona on se eläin meissä. Leijona on nimenomaan se primitiivinen eläin, joka tahtoo saalistaa, joka tahtoo tuntea rentoutta. Niin kuin jos sä mietit leijonaa, niin sehän on eläin, joka on tuolla savannilla ja makoilee, mutta sitten kun sen täytyy, niin se toimii. Mutta sä et voi tehdä sitä, jos sun energia tavallaan kuluu sellaisiin asioihin, mitkä pitää yllä sitä meidän niin kuin pientä itseä. Missä sun täytyy niin kuin koko ajan selvitellä jotain sellaisia asioita ja käyttää sun kallisarvoista aikaa siihen, että sä pidät kiinni asioista, jotka tuo ehkä sille egolle turvaa ja mukavuutta, mutta ne ei aidosti sytytä sua eloon. Eli se korkeampi valo leijonassa, korkeampi potentiaali on sitä, että me uskalletaan nähdä se oma autenttisuus ja se, että mitä lahjoja meillä on, mitä me voidaan käyttää toisten ihmisten hyväksi. Niin, että kun mä astun siihen mun omaan sisäiseen auktoriteettiin ja meen kohti sitä, mitä mä ihan oikeasti haluan, niin mä voin olla ylpeä itsestäni. Ja sen takia tämä leijona vesimies akseli onkin tämmöinen identiteettiakseli, joka yhdistää meidät myöskin niinku siihen yhteiseen hyvään. Koska sitten taas vesimies, jota kohti me tässä sitten tullaan kulkemaan seuraavat 18 kuukautta, niin on merkki, joka ikään kuin haluaa rakentaa visioita ja unelmia jostain korkeammasta potentiaalista katsottuna tai objektiivisuudesta katsottuna niin kuin todellisuuteen. Eli siinä, missä me leijonassa saatetaan jäädä kiinni sinne, että mä haluun tätä ja tää viihdyttää mua ja tää tekee mulle hyvän olon, eikä mietitä toisia, vaan siellä on se itsekkyys siellä varjossa tosi vahvana ja myöskin epävarmuus, niin sitten taas vesimies ikään kuin haluaa rakentaa jotain sellaista, mikä palvelee kaikkia, mikä tukee sitä yhteistä hyvää, missä ne sun henkilökohtaiset persoonalahjat auttaa myöskin toisia löytämään omat lahjansa. Joten joo, leijona opettaa omien lahjojen ja potentiaalin ilmaisua, luovuutta ja sydämen seuraamista. Ja vesimies yhteistä hyvää, erilaisuuden hyväksymistä, irtautumista ekosta ja uusia näkökulmia. Eli vesimies on se merkki, joka ei pelkää seistä siellä joukon ulkopuolella, joka on tottunut siihen, että hän on jollain tavalla erilainen. Mutta siihen itse asiassa perustuu se vesimiehen suosio, koska hän ei pelkää myöskään olla ei pidetty. Ja nyt kun mä puhun vesimies-leijonasta energiasta, niin mä en puhu kenestäkään ihmisestä, koska meissä on kaikissa ne 12 merkkiä. Mä tarkoitan, että tämä on se osa sinua, joka ei pelkää seistä joukon ulkopuolella,
koska hän näkee sinne tulevaisuuteen ja näkee sen, että mitä tarvitaan. Ja ne muut ihmiset ei näe sitä tai ne, niin. Eli tavallaan niin kuin vesimiehen energia meidän kartalla on just sitä, missä me nähdään, mitä maailma tarvitsee meidän kautta, missä meidän täytyy hyväksyä se meidän oma erilaisuus, se, että me ollaan välillä yksin. Se, että meistä ei voi pitää, tai että meistä ei aina voi pitää sen takia, koska joku semmoinen hyvin totuudellinen, objektiivinen kokemus nousee meidän kautta ja me ollaan vaan silleen, että no mun on pakko tehdä näin, mun on pakko poiketa tästä muotista, koska jos mä jatkan tätä samaa kaavaa, mitä kaikki mua ennen on aina tehnyt ja mitä kaikki mun ympärillä tekee, niin mikään ei ikinä muutu. Eli meidän on tarkoitus inspiroida sillä meidän erilaisuudella. Joten leijonan voima tässä tulee olemaan sitä, että kun sä hyväksyt sen, että sä saat johtaa itseäsi, kun sä hiilaat sun isähaavan, maskuliinihaavan, mitä leijona edustaa, maskuliinienergiaa. Ja se tulee olemaan nyt tässä muutenkin parannuksen alla tässä seuraavat 1,5 vuotta vielä ainakin, kun meillä löytyy tosiaan niin vahva tuli-ilmapainotus, eli maskuliinielementti tuolta taivaalta. Niin leijona on se, joka nyt tässä muistuttaa meitä siitä, että sä et voi enää pyytää sitä lupaa sun ulkopuolelta niistä ihmisistä, niistä sosiaalisista ryhmistä, niistä tulevaisuuden näkymistä, kenet sä oot, ketkä edustaa sulle jollain tavalla sitä isää, joka ei hyväksynyt sua. Sun täytyy tavallaan niin kuin hiilata se sun sisäinen isähaava, maskuliinienergiahaava, jotta sä pystyt mennä pidemmälle kuin sun isä koskaan meni. Tai se henkilö, joka sun elämässä on edustanut sitä semmoista maskuliinista energiaa, joka on mahdollisesti haavoittanut sua siellä. Ja nyt mä haluan lukea teille tämmöisestä korttipakasta, mikä mulla on, kuin Earth Warriors Oracle. Tämmöisen kortin, minkä mä nostin eilen itselleni, koska mä oon siis tuntenut tämän pimennysajan ja tämän niin kuin uuden version nousun itsestäni ja sen niin unelmien ja lahjojen, mitä mulla on käyttämättä itsessäni, se potentiaali, mikä minussa majailee, niin mä oon kuullut sen kutsun jo pidemmän aikaa. Ja mä oon saanut niin paljon sellaisia oivalluksia liittyen just siihen, että minkä takia mun on ollut vaikea seurata sitä, miksi mun on ollut vaikea luottaa siihen, niin se on johtunut siitä, että kun leijona edustaa sitä meidän sisäistä lasta, ja jos se sisäinen lapsi ei ole kokenut turvaa siellä elämässä, niin sinne on pakkautunut tosi paljon surua ja vaikeita tunteita ja rajoituksia ja itsesi kieltämistä. Joku osa sinusta on ehkä mennyt lukkojen taakse, koska sä oot tehnyt sellaisen arvion, että tämä osa minua ei ole turvallinen, koska se ei ole tullut rakastetuksi, vaan se on tullut tuomituksi, kritisoiduksi, se on satuttanut sinua. Vaikka se ei ole se, mikä on satuttanut sinua, vaan se, että toiset ei ole ehkä nähnyt sitä itsessään. Se on niin kuin sheimattu energia. Kun sä yhdistyt siihen sun sisäiseen lapseen ja oikeastaan niihin tunteisiin, mitä sulla on siellä alaspainettuna, niin sieltä lähti nousee tosi paljon sellaista, niin kuin mulla, sellaista surua. Ja mä oon niin kuin viimeisen viikon vaan itkenyt sitä kaikkea, mitä mä en ole saanut. Ja missä mä oon hylännyt itseni, toisin sanoen. Ja oikeastaan niin kun mä sain mun vanhat päiväkirjat takaisin, mä löysin ne, niin mä lähdin lukemaan niitä. Mä luin sitä, että mitä niin kuin se 15-vuotias Sanni on käynyt läpi. Millaista elämää se on elänyt, miten niin kuin ahtaalla se on ollut, miten se ei ole saanut niitä asioita, mitä se olisi halunnut kokea. Ja miten paljon siellä on ollut sellaisia kipeitä tilanteita. Ja mä jotenkin niin kuin ymmärsin, että toi elämänpalo minussa on himmentynyt tässä ja ollut vähän niin kuin semmoisen vakan alla pitkään. Ja siinä on ollut jotain sellaista niin kuin vuosien aikana, mitä mä en ole kokenut turvalliseksi. Joten aina kun mä menen tiettyyn elämän skenaarioon, niin mä pienennän sen itsestäni. Ja joo, kun mä pääsin siihen kiinni, siihen niin kuin ymmärrykseen, mä itkin ulos ne kaikki tunteet, mitä mulla on ollut, niin kuin aidosti annoin itseni itkeä. En vain silleen, että kun se kyyneleet nousee ja tulee se liikutus, niin sit sä niin kuin vedät sen takaisin, koska se on niin monta kokemusta, kun se on täytynyt tehdä, niin annoin itseni oikeasti itkeä täällä ihan täysiä. Niin
Siis se vapaus ja tila, mitä niin kun syntyi sen seurauksena, että ne tunteet liikkui, se oli jotain ihan huikeata. Ja sen jälkeen se kosketus siihen omaan iloon. Siihen versio, joka ei pelkää. Siihen versio, joka on silleen niin kuin vaan niin anteeksi pyytelemättömästi oma itsensä. Siihen, joka tulee niin kuin tähän ja valitsee, joka näkee, joka on paikalla. Sen sijaan, että sä aina vaan olisit toisen ihmisen silmien takana, tiedätkö, katsomassa sitä tilannetta tai miettimässä, että no jos mä teen näin, niin mitäköhän joku toinen ajattelee. Tässä on kuitenkin ollut vielä paljon sellaisia kohtia munkin elämässä. Niin se oli huikea. Ja nyt mä oon ollut niinku kiinni siinä osassa, että mä kysyn siltä osalta itseäni. Sitä voi ehkä kutsua 15-vuotiaaksi Sanniksi. Että mitä sä haluaisit kokea? Koska se osa sinua, minkä sä oot lukinut pois, niin sillä on nälkä kokea asioita. Ja kun sä olet sille se turvallinen container, sä olet se isä ja äiti sille, mikä sulta ehkä puuttui, niin siitä tulee niin kuin pysäyttämätön yhdistelmä. Ja mä nostin tosiaan tällaisen kortin. Voisiko olla osuvampi? Ja tämän nimi on Ingonyama, Honor of the Ancient King. Ja tämä, mitä tämä sanoo, tämä englanniksi tämä teksti on, että The Ancient King of the Zulu brings you an empowering message. You are destined to know and experience what it is to be truly empowered. Your voice, your courage, your wisdom and your dignity can create considerable spiritual light, uplifting and inspiring others, guiding them from a place of a spiritual truth towards the fulfillment of their own divine potential. Lion! If you have been doubting yourself or feeling unworthy of the boldness of your visions, you must allow your spirit to roar, for you shall conquer all obstacles and succeed in your heart's desires. Niin tää oli niinku tosi jotenkin osuva. Ja tässä sitten vielä sanotaan, että this oracle indicates awakening and the healing and strengthening of the divine masculine energy within the soul to take the initiative and to lead with wisdom. Healing of masculinity is relevant at both physical and psychological levels. To love and make peace with the masculine allows it to become dynamic and expressive of integrity, purpose, justice and protection. Conserve your energy, get plenty of rest, but when the time is right, let your soul roar and your true voice to be heard without hesitation or fear. You are a protector and a leader of others. Allow your spiritual connection to awaken you courage and boldness. Refuse to be put down. Trust in the dignity and divinity within. Eli Lion Medicine. Ja meillähän oli just nyt toi 888 Portal Day, miksi sitä nyt sanotaan. En ota tässä nyt kantaa siihen, että liittyykö se astrologiaan vai ei, mutta mä ainakin tunsin ja olen tuntenut tässä tosi vahvasti sen päivän ympärillä. Ja koen, että on niinku tuotu tosi paljon sellaista henkistä johdatusta ja vahvistusta sille, että luota siihen, mitä on tulossa. Josta me nyt päästäänkin siihen, että nämä pimennyksethän on ikään kuin tämmöisiä reset-hetkiä meidän elämässä. Ja se tarkoittaa siis sitä, että se looginen ja rationaalinen mieli voi vähän niin kuin hellittää. Ja se eläimellinen primääripuoli ja vaistot lähtee ohjaamaan meitä. Sä voit kuulla sen korkeamman johdatuksen tosi paljon vahvemmin. Ja se johtuu siitä, että pimennyksen hetkellä, varsinkin nyt kun meillä on auringon pimennys, niin aurinkohan on siis piilossa. Se on vetäytynyt näkyviltä. Ja aurinkohan edustaa just sitä tietoisuuden valoa ja egoa meissä myöskin. Joten kun meillä on tällainen pimennyksen hetki, me tavallaan palataan sen pimeämmän osan syliin meissä. Ja mä en puhu nyt pimeällä mistään pahasta, vaan mä puhun siitä
ehkä maallisesta osasta meistä, tästä kehosta, yhteydessä tähän niin kuin keho-vehicleiin, millä me täällä toimitaan, luontoon, itseemme osana tätä ympäröivää maailmaa. Ei vaan sieltä niin kuin mielen tasolta tai näin. Ja niin, kun se aurinko ei ole niin kuin näkyvillä, niin me ei olla niin attached siihen meidän niin kuin ekoon ja siihen ekon tarinaan ja niihin rooleihin, mitä me ollaan totuttu esittämään tässä elämässä. Minä olen tämä äiti, isä, minä olen tämä työntekijä, tämä kuuliainen, auttava, läheinen tai ystävä tai tiedättekö, tämä niin kuin tämmöinen caretaker-hahmo, joka pitää vaan huolta kaikista ja kun kaataa sen oman sielunsa Annin tänne maailmaan, mutta ei saa siitä mitään takaisin palkaksi, koska on niin ehdollistunut siihen, että pitää aina laittaa kaikkien muiden tarpeet omansa edelle. Niin, kun sä olet irrottautunut noista rooleista hetkellisesti ja sä olet enemmän kiinni siinä sun syvimmässä eläimellisessä puolessa, maallisessa kokemuksessa, niin sä saat tavallaan ymmärryksen siitä, että mitä sä kannat ehkä mukanasi, mistä sun täytyy päästää irti, mikä ei tunnu hyvältä, mitä sä oikeasti haluisit. Mitä sä kaipaat? Onko se lepoa, onko se oikeanlaista ruokaa, onko se oikeanlaista seuraa, onko se joku turvallinen tila, missä sä voit ekspressaa itseäsi turvallisesti. Mitä se on, mitä sä kaipaat, kun sä et ole koko ajan kiinni siinä suorittamisessa ja niissä rooleissa. Ja koska tämä pimennys tapahtuu nyt siellä leijonan merkissä, joka on auringon hallitsema, niin se on just se jumalainen maskuliini energia, mistä mä äsken puhuin. Ei vaan se, joka ottaa kunnian ja suosion esiintymällä jossakin roolissa, mistä tietää saavansa suitsutusta. Vaan syvimmiltään se on se anteeksi pyytelemätön raaka valo meissä, joka ilmaisee itseään autenttisesti, koska se on aurinko itse. Se ei neuvottele siitä valovoimastaan ja siitä niin kuin totuudestaan. Joten tosiaan tämä voi nyt kysyä sitä, että mikä on sun suhde auktoriteetteihin, maskuliinienergiaan, isähahmoon, siihen, että sä providaat itsellesi ne asiat, mitä sä haluat kokea, että sä et ole missään uhritarinassa, että sä et odota koko ajan sitä pelastajaa sieltä sun ulkopuolelta, vaan että sä itse uskallat lähteä niitä asioita kohti, mitä sä haluat ja janoat kokea. Ja odotatko sä vielä lupaa toisilta ihmisiltä, ketkä sä oot asettanut auktoriteettiasemaan? Se voi olla myös täällä sosiaalisessa mediassa ihmiset, sun seuraajat, sun tarinoiden katsojat, ihmiset, jotka on siellä tykkäys, kommentoi, seuraa painikkeen päässä. Oletko sä antanut heille ikään kuin vallan siitä, että onko se, mitä sä teet ja annat tähän maailmaan tarpeeksi hyvää? Vai niin kun esitätkö siellä jotain roolia, jotta sä saisit pidettyä ne ihmiset? Mitä niin kun autenttisempaa, anteeksi pyytelemättömämpää, rehellisempää sä haluaisit itse asiassa tuoda itsestäsi esiin? Mitä sä tekisit, jos sä tietäisit, että se niin kuin rakkaus ja hyväksyntä ja oikeus on koko ajan olemassa? Sä et ole yhtään sen vähempi, vaikka joku ei tykkäisi sinusta. Mikä olisi sun valinta silloin, jos et sä enää esittäisi sitä kiltin tytön tai kiltin pojan roolia, vaan sä olisit oikeasti se, kuka sä oot. Ja mä en nyt tarkoita sitä, että sun pitäisi, niin kun, että mä en puhu missään nimessä nyt siitä, että oo epäkunnioittava toisille tai satuta toisia. Niin kun, I think it's obvious in this time, että se ei ole nyt se case, mistä mä tässä puhun, vaan nimenomaan se, että kun sä toimit sieltä sun sydämestäsi ja totuudestasi käsin, niin kuka sä silloin olet? Miten sä ilmaiset itseäsi jokaisessa hetkessä? Koitatko sä ansaita oikeuttasi ja loistaa? Pyydätkö sä vielä lupaa? Koska aurinko, se todellinen itsesi ei pyydä, vaan se ilmaisee sitä todellista luontoa. Joten jokin vanha performanssi on nyt päättymässä. Jokin imago, mitä sä oot pitänyt yllä, niin se on nyt valmis kuolemaan ja lähtemään elämästäsi. Ja se voi olla myös joku ihmissuhde. Se voi olla joku rooli, missä sä oot tottunut toimimaan. Se voi olla joku tapa, millä sä vaan ilmennät itseäsi. Se voi olla joku todella henkinen kokemus, sisäinen kokemus siitä, että sä oot kulkenut jonkun matkan loppuun ja sä et enää vaan jaksa sitä. Sä oot valmis heittää sen tuohon
mä esimerkiksi itse huomasin tällaisen, että miten paljon mulla on ollut tapana yrittää nostaa ja upliftaa toisten tunnelmaa, koska mä oon ajatellut, että jos heillä on hauskaa, niin sit mulla vasta saa olla hauskaa. Mutta mä olin nyt tässä yhdessä juhlissa vähän aika sitten, ja ihmiset ei ollut yhtään niin kiinnostuneita siitä, mitä mä halusin sieltä tehdä. Mä halusin tanssia, mä halusin nauraa, mä halusin vaan niin kuin move my body. Ja siellä oli paljon niin kuin, muuta toimintaa ja aktiviteettia, mistä muut ihmiset oli kiinnostuneita. Mutta mä en antanut sen pilata mun iloa, vaan mä tein sitä, mitä mä halusin tehdä. Se oli tosi vapauttava kokemus. Tai toinen esimerkiksi oli se, että mä huomasin, että mulla on tapana tehdä niin, että jos joku on väsynyt tai jotenkin vetämättömässä olotilassa, niin mä haluan pitää siitä ihmisestä huolta. Siinä ei ole mitään pahaa. Mutta mä saatan esimerkiksi tehdä niin, että mä laitan musiikkia ja mä laitan sen kaiuttimen silleen, että se on niinku siinä olohuoneessa. Silleen, että se toinenkin kuulee sen, koska sehän voi vaikka nostaa sen fiilistä. Ja mä niinku tajusin, että silloin mä en kuule sitä niin hyvin. Joten nämä ovat tämmöisiä pieniä niinku esimerkkejä, missä mä oon niinku ottanut sen takaisin itselleni, että hei, mä haluan kuulla sitä musiikkia, mä laitan sen tähän, mä valitsin sen biisin itseäni varten. Mä tanssin ja pidän hauskaa itseäni varten, en sitä varten, että mun pitäisi niinku miellyttää jotain toisia tai saada muut mukaan, niin kuin mulla voi olla hauskaa. Jotain tämän tyyppisiä niinku sisäisiä switcheja on saattanut nyt sullakin siellä tapahtua. Koska kun sä lähdet sitten kohti sitä, mikä tuo sulle sitä suurinta iloa ja nautintoa, välittämättä hyvällä tavalla siitä, mitä muut ihmiset ajattelee, niin sä kuljet kohti sitä sun kuun yläsolmua. Eli sitä, mitä sun sielu kaipaa eniten kokea. Se voi tuntua vähän jännittävältä, varsinkin nyt kun meillä on eklipse ja uusi kuu, niin sä istutat siis siemeniä, sä aloitat uuden syklin, mutta sun pitää pitää huoli, että sä et istuta niitä siemeniä sellaisen tarinaan, mikä on jo menossa, mikä joka tapauksessa tulee seuraavan 18 kuukauden aikana putoamaan. Älä laita sun uskoa, toivoa, energiaa, tulevaisuuden suunnitelmia toisten kaulaan, jotka sä tiedät, että ei tule olemaan välttämättä siinä tarinassa mukana. Vaan laita ne sellaisiin unelmoihin, asioihin ja sun omaan potentiaaliin, mitkä sä tiedät, että sä voit providea itsellesi. Ja leijonassa me halutaan pitää hyvää huolta itsestämme. Me halutaan, että meidän tukka on kunnossa, että me näytetään hyvältä. Leijona on se merkki, joka positiivisesti kävelee tuolla oman elämänsä estradilla ja tietää, että se on se main character. Mitä sä tarvit, että sä oot se main character? Koska se ahdistus ja riittämättömyys ja niin kuin semmoinen epävarmuus, mitä sä koet suhteessa toisiin ihmisiin ja tilanteisiin, ei ratkea suhteessa niihin. Se ratkeaa suhteessa sinuun, kun sä annat itsellesi sitä, mitä sä tarvitset. Ja toi on niin kuin ollut semmoinen oivallus mulle. Mä oon tiennyt se mun mielen tasolla, mutta tiedättekö, kun te kävelette niitä kierreportaita, että saatte aina uuden oivalluksen ja niin kuin syvemmän ja syvemmän kerroksen ikään kuin esiin siitä samasta totuudesta. Niin toi on ollut mulle niin kuin tässä nyt viikon sisään semmoinen, että mä oon silleen, että niin, totta, että mä oon edelleen odottanut lupaa tai odottanut, että joku toinen tulee ja mun kanssa tekemään niitä asioita, mitä mä haluan tehdä, koska sit musta vasta tuntuu turvalliselta. Mä oon odottanut sitä iskää siihen, joka ei tullut mukaan, joka ei hyväksynyt, joka ei antanut pyyteetöntä rakkautta. Mutta kun mä löydän sen iskän itsestäni täältä sisältä symbolisesti, niin mä en tarvii enää sitä. Ja se on se itse asiassa, mikä vetää puoleensa kaiken sen, mikä matchaa siihen sun energiaan. Ne ihmiset, jotka haluaa co-create with you. Okei, missä mä olin? Eli, niin. Sä haluat pitää huolen, että sä et siis laita niitä uusia siemeniä itämään sellaisten ihmisten ja sellaisten asioihin, mitkä on menossa pois, vaan siihen, mikä niin kuin tällä hetkellä sytyttää sitä sun janoa, mitä sä oot, niin kuin, mikä nälkä sulla on, niin kuin, what are you hungry for more? Siihen sä haluat laittaa niitä intentioita. Mä haluan vaikkapa mennä kynsihuoltoon tai hierontaan, tai mä haluan mennä laittaa mun tukan kuntoon, tai mä haluan mennä tanssiin, mä haluan mennä maalaan, mä haluan mennä tämmöiseen sosiaaliseen eventtiin, missä mä tapaan jotain uudenlaisia ihmisiä, mä haluan mennä pistää itteni likoon, mä haluan mennä hyppää benchihypyn, niin kuin mikä se on, mitä sä haluat vaan itseäsi varten. Leijonassa on myös se niin kuin terve itsekkyys, koska sä tiedät, että sä oot se luomakunnan kruunu ja sä ansaitset kaiken. Joten laita niitä intentioita siihen.
itämään nyt uuden kuun aikana. Ja koska tämä, mitä me kuljetaan kohti, on se kuun yläsolmu, niin se on jotain, mitä me ei täysin vielä nähdä. Se voi myös pelottaa, se on meidän epämukavuusalue. Se ei ole se tuttu turvallinen, mistä me ollaan tulossa, mikä me on jo nähty, vaan se on nimenomaan jotain, mitä me vasta ollaan menossa kokee. Joten tässä hetkessä ne siemenet, mitä sä laitat itään, niin ne on myöskin jotain sellaisia, mistä sulle ei ole takuvarmaa, että mitä niistä tulee. Mutta kun sä pidät sen rakkauden matkassa ja sä pysyt niinku kiinni siinä sun sydämen totuudessa, niin sä voit luottaa, että kaikki se, minkä kuuluu, niin se tulee sun luokse. Kyllä. Eli älä enää pyydä lupaa. Anna itsellesi lupa. Tämä eklipse voi tarkoittaa just sitä, että jotain klipsastaan pois sieltä sun elämästä, eli usein jotain lähtee sieltä, se on joku vanha rooli tai ihmissuhde. Ne voi olla henkilöitä ja asioita, mitkä esittää auktoriteettia sun elämässä, eli ystävät, perheenjäsenet, työkaverit, sosiaaliset ryhmät, sosiaaliset tilanteet ja niin kuin tavallaan se, mikä heijasteen saat itsestäsi, sosiaalinen media. Kuka on sulla se auktoriteetti? Odotatko sä niitä tykkäyksiä ja tallennuksia ja kommentointeja? Siinä ei ole mitään pahaa, mutta tavallaan niin kuin jos siellä on se puutementaliteetti, että daddy approve me, niin se energia, se on lähes nyt pois, koska kuun alasolmu vähentää sitä varjoa. Se haluaa niin kuin imasta pois sen jonkun, mikä ei ole totuudellista enää, mitä me ei tarvita enää. Ja leijonassa se on just tämä niin kuin needing for approval. Niin kyllä. Kenet ja mitkä sä oot nostanut pedastolle ja missä sä esiinnyt tietyssä roolissa saadaksesi hyväksyntää, mutta pelkäät tulla isommin näkyväksi, koska pelkäät torjuntaa ja hylkäystä. Eli tämä uusi kuu ja auringonpimennys on alku jollekin uudelle näissä teemoissa. Ja se uniikki itseilmaisu, luottamus itseesi ja siihen osaan, joka on rehellisin versio sinusta, joka haluaa jotain suurempaa, jolla on nälkä kokea jotain enemmän, niin se voi nyt olla tosi vahvasti äänessä siellä. Koska sä oot täällä loistamassa ja seisomassa siellä sun omassa valovoimassa, siis sydän auki, ja tuomassa sen sun oman valosi lahjan tälle maailmalle. Ja se on usein se osa itseäsi, joka ei ole vielä uskaltanut tulla täysin näkyväksi, koska sä oot ehkä aistinut sen siellä taka-alalla, mutta sä oot pelännyt tuoda sitä täysin esiin. Niin, koska sä oot saanut sen kokemuksen, että se ei ollut joskus turvallista. Ja sen takia sä saatat kokea siellä sun elämässä masennusta, tyytymättömyyttä, sä kierrät jotain kehää, sä tulet aina vaan samaan lopputulokseen, sä mietit miksei tää toimi, sä niin tylsistyt, siellä ei ole joku merkityksellisyyden kokemus, ei ole niin suuri kuin se voisi olla. Ja sä mietit, että minkä takia, niin se johtuu just siitä, että sä et ole vielä siellä, missä sä oot silleen täysin sydän auki ja laitat itsesi likoon. Leijonassa me uskalletaan laittaa itsemme likoon, koska me uskotaan itseemme. Kyllä. Ja sitten meillä tosiaan on myöskin kuun pimennys kaloissa tulossa silloin pieni hetki. Onko se nyt sitten toi 28. päivä elokuuta. Ja siitä mä teen sitten toisen videon, että mistä siinä on kyse. Mutta se päättelee meille tämän neitsyt kalat akseliparin opetukset, mitkä meillä on ollut nyt tässä viimeiset 18 kuukautta läpikäytävänä. Joten exciting times, mutta mielelläni kuulen teidän ajatuksia, että miltä tämä pimennyskausi, miltä tämä kesä on tuntunut, onko teistäkin lähtenyt kuoriutumaan joku ihan uusi versio esiin, onko siellä tullut totuuksia näkyviin, mitä sä et enää voi olla katsomatta, onko sä vaan niinku huomannut sellaisen rauhan laskeutuvan johonkin sellaiseen teemaan, missä sä oot aikaisemmin kokenut ahdistusta ja leikkinyt pingpongia sun pään sisällä ja yrittänyt keksiä vastausta, onko se niinku tullut siihen kohtaan, missä sä oot silleen, että näin tämän aina kuuluukin olla ja nyt mä hyväksyn tämän. Koska se voi olla hyvinkin se teema, mikä tässä on tapahtunut. Mielelläni kuulen teidän ajatuksia ja laittakaa mulle viestiä. Ja muistakaa ottaa kanava seurata. Ja ei muuta kuin seuraavan videon pariin.